underholdningschefen for Danmarks Radio, Svend Petersen, vil nu overrække medaljerne. Nyt vil der tapahtua ennen Tanskan television ohjelmajohtaja Svend Petersen ojentaa. Det er 9. gang, Hopiaisen Grand Prix medaljen udleverer medaljen for Melodi Grand Prix. En stor, smuk sølvmedalje. Og da jeg ved, at den engelske tekstforfatter, Mr. Pantori, er i salen, beder jeg ham komme op. Ja, det burde jeg selvfølgelig gøre på italiensk. Kutsutaan myöskin... Monsieur Pantori, er det? ...tekijät näkyviin, sikäli kun he ovat paikalla. Talokuvaajia on monta kymmentä lavan alareunassa. Ja nyt näkyy juoksevan ainakin tämän kappaleen säveltäjä. Niin, että meidän on vaikea tässä ajatella, että tämä kuitenkin se on. Per uscire sola con te e non avrei nulla da dirti perché tu sai molte più cose di me. Lascia che io viva un amore romantico nell'attesa che venga quel giorno, ma ora no, non ho l'età, non ho l'età per amare. Per uscire